Tervetuloa Xylemin SmartWater-webinaariin. Minun nimeni on Risto Ramberg Xylemiltä ja toimin tässä tämän seminaarin isäntänä. Otetaan muutama käytännön asia ensin, eli kaikki kuulijat olette tällä hetkellä äänettömiä ja me emme jaa puheenvuoroja tämän seminaarin aikana. Mutta jos sinulla on kysyttävää, niin käytä chattia, niin vastaamme chattiin sitten tämän seminaarin jälkeen. Näitä SmartWater-webinaareja ja seminaareja ollaan jo vuoden aikana pidetty useita. Ja tätä syyskuun, lokakuun SmartWater-webinaarisarjaa meillä on nyt 3 takana, jossa on käsitelty putkilinjojen kuntokartoitusta. Siellä on ollut meillä eri tekniikoita, meillä on ollut SmartBallia, Saharaa, Pipedriveria. Ja sitten ollaan sukelluttu myös tuohon vesimittarien maailmaan. Ja meillä on vielä 2 webinaarisarjaa edessä, tämänpäiväinen webinaarisarja mukaan lukien. Eli ensi viikolla meillä on vielä 1 webinaarisarja tähän samaan aikaan kello 10.00. Ja nämä kaikki webinaarisarjat on ollut 1 tunnin mittaisia ja ne on pidetty suomen kielellä. Pois luettuna tietenkin tämä video, mikä me ollaan näytetty, että siinä on lyhyt video alus, mikä on sitten englannin kielellä ollut. Ja tänään meidän aiheena on tuo Visentti, joka käsittelee puhdasvesiverkoston reaaliaikaista hallintaa. Ja se viimeinen webinaarisarja, niin siinä tutustutaan tähän BlueXään, jossa käsitellään viemäriverkoston ja jätevedenpuhdistamon optimointia ja hallintaa. Olemme puhuneet tämän webinaarisarjan aikana vesijohtoverkoista ja siitä, miten voimme tutkia verkoston vuotoja, ilmataskuja, putkiston kuntoa ja tietää, missä ne putkistot sijaitsevat siellä maan alla, eli saatu siitä kissikartat ja muut. Mitä jos saavuttaisimme täydellisen mielenrauhan ja tietäisimme, missä tilassa putkistomme ovat? Mitä jos tietäisimme, alkavatko vuodot tai putkirikot vesijohtoverkostossamme, me tiedettäisiin se reaaliajassa? Ja mitä jos pystyisimme näkemään ja analysoimaan ongelmakohdat vesijohtoverkostossamme ja näin ennaltaehkäisemään vauriot ja vuodot? Onko tämä mahdollista yleensä tänä päivänä? Tänään aiheemme on Visentti, joka käsittelee puhdasvesiverkoston reaaliaikaista hallintaa, digitaalisen anturiverkon, reaaliaikaisen tiedonsiirron, big data-analytiikan eli murskataan dataa, keinoälyn ja koneoppimisen avulla. Visentillä voit seurata ja hallita ja analysoida koko vesijohtoverkkoa reaaliajassa. Tai sit voit tarkistella vain pientä osaa siitä. Mennään meidän tulevaan esitykseemme. Esitän tässä nyt muutamia kysymyksiä, mihin toivon, että te kuulijat saatte vastauksen tämän webinaarin aikana. Eli mikä on Visentti? Mitä Visenttiin voidaan yhdistää? Voidaanko Visentissä käyttää omia antureita? Mitä hyötyä Visentistä on? Miltä Visentti näyttää ja mitä infoa voit siitä nähdä? Mitä Visentti mittaa ja minkälaisilla anttureilla? Miten Visentti havaitsee putkistossa esimerkiksi paineiskut? Ja sitten onko näitä tehty muualla? Ja mitä Visentillä voidaan löytää? Ja voidaanko Visentillä tarkastella vain tiettyä yhtä osaa meidän vesijohtoverkostostamme ja analysoida sitä? Ja ainoastaan määrätyn ajan jakson verran. Entä sitten voidaanko Visentillä hallita kokonaista vesijohtoverkkoa? Aluksi katsomme lyhyen, noin 2 minuutin mittaisen videon aiheesta Visentti ja sen jälkeen on esityksen vuoro.
Videon jälkeen annan puheenvuoron SmartMatter-spesialistillemme ja Etelä-Suomen aluepäällikölle Sylemin Tommi Rantalalle. Tämän päivän esityksen aiheena on Visentti ja nyt on videon vuoro. Noin. Hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille webinaarikuuntelijoille ja katselijoille. Mun nimi tosiaan on Tommi Rantala ja mä toimin tässä Sylemillä Etelä-Suomen aluepäällikkönä. Ja tosiaan tänään on aiheena Visentti. Mä tässä käynnistelen juuri esitystä ja käydään vähän läpi, että mitä tämä Visentti tarkoittaa. Ja tosiaan puhdasvesiverkoston reaaliaikaista hallintaa, omaisuuden hallintaa ja sitä, että tiedetään, että mitä siellä tapahtuu ja missä on ongelmia. Se viime päivinä tai viime aikoina on ollut paljon julkisuudessa juttua vesihuollon korjausvelasta ja kuinka sen investointitarpeet tulee kasvamaan lähitulevaisuudessa. Ja tämähän tarkoittaa nyt sitä, että kun tässä koronavelkoja maksellaan, niin kaikilla on vähemmän ja vähemmän rahaa käytettävissä sen vesihuollon saneeraamiseen. Ja nyt ei käytännössä enää ole sitten varaa korjata sellaista, mikä ei ole rikki. Eli pitäisi pystyä kohdistamaan ne korjauseurot just sinne, missä niitä tarvitaan. Eikä lähdetä, vaikka mä tiedän, että on paljon käytössä hyviä ennakoivia, ennustavia menetelmiä, niin Visentin avulla esimerkiksi päästään eroon siitä, että ei korjata semmoista, mikä on ehjää, vaan korjataan vaan niitä, missä on niitä ongelmia. Saadaan se vesijohtoverkosto hyvin hallintaan. Tässä on vähän kuva tuossa, että miten me täällä Sylemillä nähdään tämä älykäs vesihuolto. Eli nyt siellä on erilaisia antureita, sensoreita, lokkereita, vesimittareita ympäri kaupunkia ja sieltä se data kerätään yhteen isoon tietovarastoon, josta sitä lähdetään sitten purkamaan ja pureksimaan, analysoimaan ja antamaan sitten erilaisia
näkemyksiä, että mitä siellä vesihuollossa, vesijohtoverkosta tapahtuu. Ja tämä tuottaa erilaista dataa, erilaisia näkemyksiä siitä, että mitä siellä tapahtuu, että pystytään proaktiivisesti hallitsemaan omaa omaisuutta koko ajan, pystytään takaamaan se, että veden laatu on ihan sieltä veden otosta hanaan asti laadukasta, pystytään mittaamaan vesitasetta, pystytään vähentämään vuotovesiä ynnä muuta. Ja näistä kun puhutaan, niin puhutaan usein tai meillä Xylemmillä puhutaan digitaalisesta päätöksenteon tukijärjestelmistä. Mutta mitä nämä on tämmöiset tukijärjestelmät? Eli kuvitellaan, että olette perheen kanssa Floridassa, Miamissa talvilomalla ja siellä olette viettänyt muutaman päivän South Beachillä ja päätätte sitten, että nyt vuokrataan auto ja ajetaan Orlandoon Disneylandiin. Lähdette ajamaan sitä I-95 sinne pohjoiseen päin ja tuutte sinne Yeehaw Junctioniin ja se näyttää tältä. Mikä olisi sitten sellainen hyvä vaihtoehto, että miten sitten löydetään se oikea reitti? Analoginen järjestelmä, mitä pääasiassa tällä hetkellä vesihuollossa on käytössä, näyttää tältä. On kartta kädessä ja sitten kun ollaan keskellä sitä kahdeksankaistaista moottoritietä, niin se ei kauheasti siinä hetkellä juuri auta. Tuurilla voidaan löytää oikeaan paikkaan, mutta jos nyt lähdetään tutkimaan karttaa siinä, niin myöhässä ollaan. Digitaalinen järjestelmä voi olla esimerkiksi Google Maps, mikä on puhelimessa, joka kertoo sitten oikean reitin. Niin nämä tämmöiset digitaaliset päätöksenteon tukijärjestelmät, niin niitä on kaikkialla. Ne tekee elämästä paljon helpompaa ja samoin se tekee myös vesihuollossa. Ja perimmäisen arvo tässä, mitä näillä pystytään teille tuottamaan, on se, että on se mielenrauha. Tiedetään, että se on se verkostohallinnassa, se on valvonnassa koko ajan. Ja jos jotain siellä tapahtuu, niin siitä saadaan nopeasti tieto. Ja miten sitä lähdetään sitten ottamaan haltuun? Niin on olemassa ratkaisuja, millä saadaan vuodot, putkirikot hallintaan, pystytään vähentämään laskuttamattoman veden määrää ja tiedetään se tarkemmin, mitä se tapahtuu. Eli on erilaisia digitaalisia anturiverkkoja, antureita, sensoreita, mittareita, mitä sinne vesijohtoverkostoon on viety. Ja kun sieltä tietoa siirretään reaaliaikaisesti omaan käyttöön, niin niitä analysoimalla ja pureskelemalla saadaan selville, kuinka se oma verkosto toimii, missä siellä on mahdollisesti ongelmia, missä on mahdollisesti ongelmia jo tulevaisuudessa. Saadaan tieto siitä, että jos jossakin tulee puhkeaminen, niin hyvin, hyvin nopeasti, noin 15 minuutissa. Ja Vicentissä on taustalla todella paljon keinoälyä ja koneoppimista, eli se alkaa tunnistamaan tietynlaisia toistuvia kuvioita siellä, sitä kautta oppii, kuinka se toimii, alkaa oppimaan ennustamaan sitä, että miten tulevaisuudessa tulee tapahtumaan erilaisissa tilanteissa. Ja mitä hyötyjä taas tämä digitalisointi tarjoaa vesilaitoksille? Me voidaan auttaa teitä havaitsemaan putken halkeamia ja vuotoja ja paineiskuja lähes reaaliajassa. Tämä lähes reaaliaika tarkoittaa sitä, että hälytys puhkeamista saadaan noin 15 minuutissa siitä tapahtumasta. Ja datahan pystytään tällä hetkellä keräämään todella paljon jo olemassa olevista antureilta ja sensoreilta, mutta kuka tai mikä sen kaiken pystyy käymään läpi? Visentti on siihen ratkaisu, jolla pystytään kaikki tieto, mitä kerätään, analysoimaan ja saamaan sitä kautta hyöty siitä datasta. Muutenhan se data on täysin hyödytöntä, jos sitä ei pystytä millään tavalla analysoimaan tai käyttämään muuten hyödyksi. Eli tänään on aiheena Visentti. Vicentillä löydetään esimerkiksi vuodot 15 minuutissa, mutta sillä on myös muita etuja olemassa ja muita käyttötarkoituksia. Visentti on analyysialusta,
mihin voidaan liittää jo olemassa olevia ohjelmia. Siellä voi tulla KISS-tiedot, siihen voi liittää SCADAa, siihen voi liittää laskutusjärjestelmiä, jos on jonkinlaisia omaisuudenhallintatietokantoja, mutta sinne voidaan myös tuoda erilaisia antureita, hydrofoneja, lokkereita, älykkäitä vesimittareita, antureita, vedenlaatuantureita esimerkiksi, ja ne voidaan liittää myös tähän Visenttiin. Ja se yhdistää niitä useita eri tietolähteitä ja sitä kautta antaa teille tietoa siitä, että miten se verkko toimii. Sillä ei ole väliä, että mitä ne anturit siellä on. Kaikkien valmistajien anturit voidaan liittää Visenttiin. Eli tarkoittaa sitä, että jos halutaan lähteä omaa vesijohtoverkkoa valvomaan tämän Visentin avulla, niin kaikkea instrumentointia ei tarvitse laittaa uusiksi. Ei missään nimessä, vaan voidaan liittää ne, mitä sillä on jo, ja sitten ne tietyt painopisteet, mihin halutaan panostaa, niin niihin voidaan tuoda sitten meidän tarjoamia antureita, hydrofoneja esimerkiksi, jotka sitten tukee sitä jo olemassa olevaa instrumentointia. Ja Visentti, no, se on erittäin tehokas ja todistetusti toimiva ratkaisu vuotojen valvontaa, vesijohtoverkostoja ja painepiireille. Näitä on tehty ympäri maailman jo useita eri asennuksia. Pohjoismaissa näitä ei valitettavasti vielä ole päässyt tekemään, mutta toivottavasti sekin päivä koittaa, että pian päästäisiin tekemään asennus myös täällä Pohjoismaissa ja mielellään Suomessa. Soveltuu alkaen noin DN100 putkille. Myös pienemmät putkikot on mahdollisia, mutta että tuommoinen standardilähtökohta on, että se on tuo DN100. Se, mitä etuja tässä Visentissä on, niin pystytään pääsemään suhteellisen harvaan asennustiheyteen verrattuna akustisiin lokkereihin, ja tätä kautta myös se kustannukset on vähän matalammat. Ja kun tämä Visentti yhdistää useita erilaisia tietoja, niin sillä pystytään tunnistamaan erittäin tarkasti vuodot ja tämmöisiä virheellisiä, positiivisia tai no, ehkä ne on negatiivisia uutisia, mutta että virheellisiä tunnistamisia vuodosta niin tapahtuu todella harvoin. Visentissä on olemassa tämmöinen 247-valvomo ja hälytykset eri tapahtumista pystytään lähettämään 5 minuutin kuluessa sen havaitsemisesta ihan kellon ympäri. Ja tähän järjestelmään voidaan, niin kuin aikaisemmin tuossa mainitsin, liittää kaikki olemassa oleva data ja olemassa olevat sensorit. Ja Visentissä on paljon tällaisia erilaisia alueellisia näyttöjä. Esimerkiksi täällä pystytään luomaan tällaisia virtuaalisia painepiirejä. Ja tämä tosiaan yhdistää kaiken sen datan, mitä tähän Visentin on, tai kaikki tietolähteet, mitä liitetään Visenttiin, niin niistä tuotu data pystytään sitten yhdistämään ja analysoimaan yhdessä tässä Visentissä. Ja tämä antaa hyvin paljon erilaisia, puhutaan dashboardeista, niin erilaisia näkymiä, erilaisia laskelmia vesilaitoksen käyttöön. Ja tämä Visentti käytännössä se koostuu 3 erilaisesta paketista. Tämä on modulaarinen järjestelmä. Se voi olla joko yksinäistä tai 2 tai vaikka nämä kaikki 3 tai sitten näiden joku yhdistelmä hieman muokattuna. Mutta puhutaan kuitenkin, että on olemassa Visentti View-järjestelmä, mikä on enemmän tällainen softapuolen järjestelmä. Eli siinä hyödynnetään sitä instrumentointia, niitä antureita, mittareita, datalähteitä, mitä on jo olemassa. Ja niitä analysoidaan, sitä dataa murskataan, annetaan erilaisia näkemyksiä, raportteja, näyttöjä siitä, että mitä siellä vesijohtoverkostossa tapahtuu. Eli siihen liittyy tämä tämmöinen päätöksenteon tuki ja laskuttamattoman veden raportointi. Toinen tämmöinen kokonaisuus, mitä Visentissä on LeakView, eli vuotojen
etsintä, seuranta, valvonta. Ja ihan nimensä perusteella, niin sillä pystytään sitten pääsemään kiinni tuohon laskuttamattoman veden raportointiin ja sitä kautta toki pystyttäisiin vähentämään sitä laskuttamattoman veden määrää, mutta siinä on myös tämä 247-valvonta, eli pystytään sitten käymään läpi sitä, että missä niitä vuotoja mahdollisesti syntyy, ja kun se vuoto tai puhkeaminen tapahtuu, niin päästään kiinni, että missä se tapahtuu. Hyvin nopeasti päästään paikan päälle. Kolmas paketti on nimeltään Search View, ja se on paineiskujen seurantaan ja tämmöisten vahinkojen ennaltaehkäisyyn oleva järjestelmä. Siinä on sama 247 valvonta ja hälytykset, mutta sitten siinä on tosiaan tämä paineiskujen seurantajärjestelmä. Siihen on omat sensorinsa sitten olemassa. Ja nämä toki voi olla sitten kaikkien näiden yhdistelmiä, että voi olla sekä Leak View että Search View käytössä esimerkiksi. Tässä nyt on ihan lyhyesti käyty läpi sitä, että mitä on mikäkin näistä meidän paketeista. Eli tässä on esimerkiksi tämä Visenti View, mikä tosiaan analysoi ja arvioi vesihäviöitä ja antaa tietoa jo siitä kerätystä datasta ja sitten datasta, mitä kerätään olemassa olevien mittareiden ja antureiden kautta. Visenti Leak View on taas tämmöinen hyvin kokonaisvaltainen paketti vuotojen seurantaan. Ja kun mä tuossa sanoin aikaisemmin, että tällä saadaan hyvin vähän sellaisia vääriä positiivisia, niin se johtuu siihen, että yleensä se vuotohälytys ei perustu pelkästään yhteen anturiin tai yhteen anturityyppiin, vaan tässä on esimerkinomaisesti näytetty, että nähdään, että virtausmittarilta saadaan tieto, että virtauksen kasvu on havaittu, sitä verrataan normaalin kulutukseen, eli tässä on sitä keinoälyä ja koneoppimista taustalla. Tiedetään ja tunnistetaan ne jatkuvuuskohdat ja sellaiset tyypilliset kuviot ja tiedetään, että normaalisti tähän aikaan kuluu tämän verran vettä, siinä on tietty vaihteluväli toki olemassa, mutta tiedetään suurin piirtein sitä vettä kuluu ja yhtäkkiä havaitaan, että se virtaus kasvaa ja samalla paineantureilta saadaan tieto, että paine laskee. Ja kun vielä saadaan tieto siitä, että akustista melua havaitaan, niin näiden kaikkien kolmen yhdistelmällä pystytään todella varmasti sanomaan, että nyt on kyseessä vuoto, ja näiden eri antureiden ja mittareiden sijaintitietojen perusteella pystytään vielä kertomaan, että missä se vuoto on. Ja kolmas paketti, mikä meillä on tämä Search View, eli paineiskujen, sanotaan, että metsästämiseen, niiden paikallistamiseen oleva työkalu. Eli paineiskut, nopeat painevaihtelut, ne voi olla hyvin vahingollisia etenkin vanhoille putkille ja voivat aiheuttaa sitä kautta murtumia ja muutenkin haittaa siinä verkoston toiminnassa. Pumput ei toimi optimialueella, venttiilien väärää hallintaa ja niin edelleen. Ja nämä on sellaisia asioita, mistä toki haluttaisiin päästä eroon. Ja Xylemin tarjoamien paineanturien avulla pystytään seuraamaan sitä, että missä niitä paineiskuja tapahtuu ja antamaan sitten erilaista analytiikkaa siitä ja voidaan tunnistaa ne lähteet, mistä nämä paineiskut syntyy. Ja tuossa Risto alkujuonossa jo mainitsikin, että saatte ehkä vastauksen siihen, että minkälaisia antureita ja sensoreita on tarjolla. Niin kuten tuossa sanottiin, niin Visentiin voidaan liittää ihan kaikkien valmistajien
mittarit, anturit, sensorit. Mutta toki meillä on sitten olemassa myös omia ratkaisuja, mitä tarjotaan. Eli on olemassa virtausmittarit, olemassa painesensorit, ja tässä puhutaan korkeataajuusmittauksista, niin jos mä nyt oikein muistan, niin tämä mittaa noin 250 kertaa sekunnissa, eli sillä päästään todella hyvin kiinni niihin paineiskuihin. On olemassa hydrofonit vuotojen seurantaan ja erilaisia veden laadun antureita, esimerkiksi kloorin tai lämpötilaan johtavuuteen olevia antureita. Ja näitä sitten asennetaan sen alueen tai käyttötarkoituksen tai lopputuleman mukaan sinne vesijohtoverkostoon riittävä määrä, ja sitä kautta sitten päästään kiinni siihen, että haetaanko niitä vuotoja vai paineiskuja. Mitä etuja taas näistä meidän omista anturipaketeista on? Siinä on lueteltu muutamia, mutta lähinnä se, että kun se asennustiheys on riittävän harva, niin tarvitaan vähän vähemmän, saadaan kustannustehokkuutta ja näitä pystytään asentamaan jo siihen olemassa olevaan infraan. Ja sitten ihan tässä lopuksi mulla on vielä tämmöisestä kevennetystä lähtöpaketista, eli puhutaan Visentin terveystarkastuksesta. Eli tämä Visenttihän se voi olla ihan pysyvä asennus, ja se voi olla, että sillä hallitaan ja valvotaan sitä vesijohtoverkostoa ihan jatkuvasti. Mutta on olemassa myös tämmöinen mahdollisuus, että voidaan tarjota tämmöistä terveystarkastusta, mikä on määräaikainen ja kohdennettu tarkastelujakso. Eli tarkoittaa sitä, että jos on olemassa joku tietty alue, millä on ongelmia, millä on jotain sellaisia tapahtumia, joihin syihin ei päästä ihan kiinni, tai tapahtumia, vaikka paineiskuja, joita halutaan todistaa, että ne siellä tosiaan tapahtuu ja pystytään näyttämään vaikka jollekin kolmannelle osapuolelle, että ne on jostain tietystä toiminnasta johtuvia. Niin tämä terveystarkastus voisi olla, on sellainen ratkaisu, jolla pystytään ottamaan tuommoinen määräaikainen, puhutaan vaikka 2-3 kuukaudesta, vaikka puoleen vuoteen oleva jakso, jolla voidaan sitten lähteä etsimään niitä paineiskuja sieltä alueelta, lähteä selvittämään, että mistä ne johtuu ne paineiskut, ja selvittämään se niiden lähde. Mutta voidaan myös lähteä etsimään vuotoja tietyltä alueelta. Ja kolmas vaihtoehto on toki se, että ne on nämä molemmat paketit tässä näin. Eli etsitään vuotoja ja paineiskuja. Me pystytään vuokraamaan tarvittavat anturipaketit tämmöisen terveystarkastuksen, eli silloin niitä ei tarvitse lähteä ostamaan. Ja aina tapauskohtaisesti määritellään se, että kuinka paljon niitä tarvitaan, niitä antureita, ja etsitään ne paikat, mistä ne voidaan sitten asentaa. Yleensä kun puhutaan tämmöistä määräaikaisesta terveystarkastuksesta, niin nämä anturipaketit pystytään toimittamaan akkukäyttöisinä, ja luultavasti niitä ei tarvitse vaihtaa niitä akkuja, mutta että jos on paljon tapahtumia tai pitkäaikainen terveystarkastus, niin sitten voi olla akkuja joutuu jossakin vaiheessa vaihtamaan. Ja jotta niin kuin homma ei mene välttämättä liian kalliiksi, voidaan ottaa joku pienempi määrä antureita, lähteä tekemään ensin kartoittamaan, että missä niitä vaikka paineiskuja tapahtuu, ja sitten sen terveystarkastuksen aikana siirretään noita antureita kohti sitä lähdettä, eli tavallaan se verkko kiristyy sitten siinä sitä mukaan, kun tämä terveystarkastus tehdään, että mitä siellä, minne päin pitää siirtää ja missä tapahtumia on. Ja tämä Visentin terveystarkastus, tämä tarjoaa kuukausittaisen raportin ja toimintaehdotukset siitä, että mitä kannattaa tehdä, ja myös sen, että tämä on sitten mahdollista laajentaa vaikka pysyväksi asennuksi, jos halutaan ottaa joku tietty alue hyvään hallintaan tai vaikka koko kaupungin vesijohtoverkko hyvään hallintaan.
Tässä oli tämä minun esitys tällä kertaa. Tämä oli vähän lyhyempi nähdä tällä kertaa, mutta me jäädään tänne linjoille vielä 5-10 minuutiksi ja vastaan sitten kysymyksiin, jos jotakin tulee. Ja täällä on tullut kommentti, että tämä jää loppuu kesken, mutta että tämmöistä DMA-aluetta, että se tarkoittaisi tuommoista painepiiriä, ja kyllähän se sitä siinä tietysti tarkoitetaan. Ja sitten on kysymys siitä, että pitääkö vesilaitoksella olla hydraulinen malli tehtynä ja jatkuvasti päivitettynä, jotta Vicenttiä voidaan implementoida esimerkiksi LeakViewn osalta. No minun ymmärryksen mukaan ei tarvitse olla. Et LeakView voidaan sinne tuoda ja käyttää niitä hyödyksi, mitä siellä on olemassa, mittareita, antureita, ja sitten sinne voidaan tuoda se tietty paketti sitten. Lähtökohta on, että kun tätä LeakViewtä lähdetään miettimään, niin pyritään järjestämään vaikka etätapaaminen sitten, ja käydään läpi sitä tarvetta, mitä on vesilaitoksella, ja sitä kautta pysytään sitten miettimään sitä pakettia, mitä me tarjotaan. Ja tokihan sitten olisi hyvä olla olemassa jonkinnäköinen kartta siitä, että missä on esimerkiksi kaivoja, mihin voidaan noita anturipaikkeita asentaa, ja ylipäätään kartan kautta vähän miettiä sitä, että missä epäilee näitä ongelmia olematta, mihin halutaan, että tämä homma kohdistetaan. Mutta niin kuin mä tuossa sanoin, niin tämä voidaan vaikka lähteä tekemään jonkunnäköinen terveystarkastus alkuun, otetaan joku alue, jota lähdetään tarkastelemaan ehkä hieman yleisemmällä tasolla aluksi, ja sitten se anturipaketteja siirrellään sillä tavalla, että kohdistetaan lopulta ne toimenpiteet siihen kohtaan tai valvonta siihen kohtaan, missä on havaittu niitä ongelmia eniten olevan. Tämä on tämmöinen hyvin niin kuin sanotaan, modulaarinen ja mukautuva järjestelmä, millä voidaan lähteä valvomaan sitten sitä vesijohtoverkostoa. Siinä oli ainakin tähän asti kaikki kommentit, mitä tuolla chattiin on tullut, mutta me jäädään tähän linjoille edelleen hetkeksi aikaa ja vastaillaan vielä kysymyksiin, jos niitä tulee. Annan tuossa vielä puheenvuoron Ristolle. Risto voi kertoa tuossa loppusanat ja vähän siitä, mitä jatkossa seuraa, niin voitte siinä aikana vielä naputella kysymyksiä tuonne chattiin. Kiitoksia. Tänne tuli vielä kommentti, että jos hydraulista mallia ei käytetä, niin kuinka tarkasti vuotokohta voidaan määrittää verkostoon, ja erityisesti jos ei ole akustista mittausta ollenkaan. No, tämä täytyy sanoa, että nyt en osaa suoralta kädeltä tähän vastata. Ja tämä on kyllä niin mielenkiintoinen kysymys, ja täytyy vähän selvittää, että mikä se tarkkuus siinä sitten voi olla. Mutta lähtökohtahan on kuitenkin tuolla Vicent, että kun lähdetään LeakViewtä tekemään, niin sinne pyrittäisiin tuomaan niitä hydrofoneja mukaan sinne, että me voidaan niitä tarjota, ja tähän voidaan lähteä vaikka niin kokeilemaan jonkun tietyn alueen kautta ja tuoda nyt tämmöiset vuokrahydrofonit ja ehkä jopa jonkinnäköisiä virtausmittareita sitten sinne, jos niitä ei ole olemassa, niin sitä kautta tämä on niin kuin lähtökohtaisesti lähdetään rakentamaan. Mutta nyt mä annan puheenvuoron vielä hetkeksi aikaa Ristolle, ja jos tulee lisää kysymyksiä, niin sitten me vastaillaan niihin vielä.
Joo. Tervehdys ja kiitos Tommi. Oli todella hieno esitys Visentistä. Ja tässä muutamia asioita. Pidetään tosiaan ne linjat auki, jos teille tulee chattiin tulee vielä näitä kysymyksiä. Ja tuossa ensi viikon osiosta vielä, niin ensi viikolla meillä on tämän webinaarin viimeinen osio, jossa aiheena on BlueS, jossa tutustutaan viemäriverkoston ja jäteveden puhdistamon optimointiin ja hallintaan. Ja ensi viikolla tiistaina se alkaa kello 10.00. Ja mikäli teille tulee sitten kysymyksiä myös siitä, että teille tulee tarpeita joko Visentistä tai BlueX:stä tai SmartBallista tai muusta, niin ottakaa yhteyttä meihin, niin voidaan keskustella sitten ja tulla paikan päälle keskustelemaan tai puhelimessa tai ihan miten vaan, jotta saadaan asiat eteenpäin. Ja tosiaan me tiedetään sekin totuus, että nämä vesijohtoverkot ovat toisissa paikoissa tosi huonossa kunnossa ja näillä eri analysointimenetelmillä me pystytään kohdistamaan ne resurssit siihen oikeaan paikkaan. Katsotaan, onko täällä tullut. Mitä tämmöinen maksaa? No, nämä oikeastaan räätälöidään aina sitten, riippuu kuinka laaja tämä on, että jos me otetaan joku määrätty alue tai sitten jos me otetaan isompi alue, niin se menee niiden alueiden mukaan. Et melkein paras vaihtoehto on siinä, että ottaa suoraan meihin yhteyttä ja katsotaan, että minkälainen alue se on ja kuinka paljon sinne laitetaan antureita tai muita vastaavia mukaan. Ja onko Xylem tehnyt yhteistyötä tämän kanssa jonkun automaatiojärjestelmätoimittajan kanssa maailmalla tai ajatuksissa Suomessa? Onko Tommilla sanottavaa tuohon? Että meillä on näitä omia antureita ja sitten tämä oma alusta on tämä Visentti. Mitäköhän tähän nyt sanoisi? Joo, että mä annan tuosta Tommille, niin hänellä on. Joo, noista automaatiojärjestelmätoimittajista, niin sen verran varmasti pystyn sanomaan, että näitähän on tehty, näitä Visentti-asennuksia maailmalla, ja on tehty erilaisia rajapintoja erilaisiin järjestelmiin, ja mutta sitten, että niin kuin yhteistyötä, miten on tehty, niin varmasti on tehty ja tehdään, ja että mitä sitten Suomessa, niin no, mielellään näistä keskustellaan ja otetaan sitten Visentin väkeä tähän mukaan tarkemmin. Ja tuohon vielä, niin kuin mitä Risto sanoi, mitä tämä maksaa, niin se on ihan oikein, että se riippuu todella paljon siitä, että minkälainen asennus se on, että onko se pysyvä asennus kokonaiseen järjestelmään vai puhutaanko jonkinlaista terveystarkastuksesta. Mutta sen verran mä tuossa voin sanoa, että me on mietitty tämmöistä terveystarkastusta yhdelle isohkolle painepiirille, mihin olisi tullut tuommoinen sanotaan 10-15 paineisku anturipakettia, ja puhutaan tuommoista 3 kuukauden seuranta- tai terveystarkastusjaksosta, eli aika lyhyt jakso, mutta että siinä saadaan kyllä hyvin kiinni se, että mitä se yhdellä alueella tapahtuu, ja toki sitten taas kun on tämmöinen nonkin lyhyt jakso, niin tavallaan tiettyjä kuluja tulee sillä tavalla, että pitemmässä asennuksessa ne jakautuu pidemmälle ajanjaksolle. Mutta tämmöinen 3 kuukauden paketti, terveystarkastus, search view, eli paineiskujen metsästämiseen, ja sanotaan, että se hinta 10-15 anturipakettia vuokrattavana, niin oli siellä vähän vajaa 30 000 euroa. Mutta tähän täytyy antaa vähän sellainen autokauppia vastaus, että se riippuu niin paljon siitä, että mitä kaikkea lisävarusteita sinne napsitaan ja onko kyseessä terveystarkastus vai onko kyseessä pysyvä asennus ja mitä kaikkea tästä tulee sisältämään.
Nyt ei ainakaan vielä ole tullut mitään lisää kysymyksiä. Odotellaan vielä hetken aikaa tässä, että josko tulee ja vastailemme sitten niihin vielä. Joo, nyt näyttää, että ei ole tullut enempää vastauksia, niin mä pistän tästä hetkeksi aikaa kuvan ja äänen pois, mutta seuraillaan tässä vielä pieni hetki. Jos kysymyksiä tulee, niin tulemme sitten vastailemaan. Kiitoksia minun puolesta. Joo, enempää näitä kysymyksiä ei tule. Mä haluan kiittää kaikkia teitä kuulijoita siellä ja lopetetaan tämä sessio ja tosiaan nähdään ensi viikolla tiistaina kello 10.00. Tervetuloa kaikki mukaan ja vielä kerron suuri kiitos teille, että osallistuitte tähän sessioon. Kiitoksia. Hei.